Ensinnäkin, arvon naiset ja herrat, osami, dami, kasposa, arvoisat immeiset, hyvät veljet, siskot. Mutta jos lähdetään katsomaan sitten tätä tilannetta kansainvälisesti ja Suomen kannalta, Suomen ja Venäjän kannalta, niin tilanne on hieman ikävämpi. Nimittäin kävin tässä Kiovassa arkistomatkalla ja tietysti siellä kyselin ja otin selvää ja haastattelin ihmisiä ja tein tämmöistä niin paljon kuin kykenin ottaa selvää, että miten ihmiset ajattelee, minkälainen tunnelma. Niin tunnelmat siellä on aika väsyneitä. Se sankar, tai siis se semmoinen voimaanponnistus, joka kansa teki silloin 2014 helmikuussa, se on ohitse. Tosin poliittinen stabiilisuus on siellä, Petro Poroshenko on tiukasti vallassa, mutta ihmisiltä on rahat lopussa. Ja kun rahat loppuu, niin silloin myös ihmisten kärsivällisyys alkaa loppua. Se maahan elää IMFn ja ulkomaisen tuen avulla. Rahaa ei paljon ole, ihmiset kituuttelevat eteenpäin, mutta se mikä siinä tietysti on se isoin asia, on se, että vaikka Kiova oli äärimmäisen rauhallinen, kaikki oli ihan ok, ihan täydellinen rauha, niin jokainen odottaa sitä, että mitä kesällä oikein tapahtuu. Ja tämä oli se yleinen paha mieli tai tämmöinen suru, mutta myös mukana oli aika paljon semmoista uhmakkuutta, että vaikka rahat on lopussa, niin me ei myydä tätä maata. Tämä on aika mielenkiintoinen juttu. Vaikka ihmiset ajattelivat, että okei, pitäisikö saada uusi Maidan, Euromaidan, että saadaan nämä vanhat korruptoituneet hallitsijat pois, mutta siitä huolimatta on syntynyt mielenkiintoinen ilmiö Ukrainassa. Nimittäin se, mikä ei onnistunut vuonna 1918-19, eli tämmöisen ukrainalaisen kansallisen identiteetin tai nation building prosessin muodostuminen, eikä 1990-luvulla, jolloin tuli tämä toinen itsenäisyys, niin näyttää siltä, että tämä sisällissota on luonut sen uudenlaisen kansallisen ajatuksen siitä, että meillä on ihan oma tiemme. Ukraina, jos mahdollista, siitä tulee vielä, jos puhutaan tämmöistä eurooppalaista konserttia, niin hyvin tärkeä tekijä. Maassa on 44 miljoonaa ihmistä, se on äärimmäisen viljava, siellä on hyvin koulutettua väkeä. Sen suuri ongelma on vain korruptio ja se taloudellinen kehittymättömyys, mutta sillä on potentiaalia. Jos se saa mahdollisuutta, niin se kyllä tulee vielä pärjäämään. Mutta se, mikä todella ihmisiä huolestutti, oli siis se tuleva sota. Ja sen todennäköisyys näyttää olevan joka päivä yhä suurempi ja suurempi. Nyt jos katsotaan sitten, miten Venäjällä taas tilanne on, niin siellä on mielenkiintoinen tilanne. Siellähän 2014 polkastiin tämä sotapropaganda päälle ja isänmaallinen innostus, ja se on nyt ollut vuoden. Ja sielläkin näyttää olevan jonkunnäköistä väsymystä siihen, ei virallisesti tietenkään, mutta ihmisten puheissa on se, että onko tämä sota nyt todella tarpeellinen, ja sitten, että eikö me osata suhtautua naapurikansoihin oikealla tavalla, tätä älymystä miettii. Ja sitten vielä se ajatus siitä, että sielläkin rahat alkaa olla lopussa. Sotiminen on kallista puuhaa ja nyt ollaan jo Venäjän valtion turvautunut näihin eläkerahastoihin. Ja siellä taas oligarkit ovat toistensa kimpussa, kannibalisoivat toisiansa. Se taloudellinen, tämän Ukrainan kriisin taloudellinen hinta on niin kova. Viime vuonna 25 miljardia, nyt lasketaan, että se on 50 miljardia. Plus sitten tämä ennen kaikkea öljyn ja kaasun hinnan lasku, plus sitten pakotteet päälle. Tämä tilanne on todella mielenkiintoinen siinä mielessä, että Putinille tai Putinin regiimille, niin sille tämä sota on vielä kesken. Niin pitkään kuin Krimille ei ole tehty maayhteyttä, se on kesken. Se on myös Putinin prestiisille tärkeää, että hän on voitollinen, että hän voisi solmia rauhan. Sitä Novorossijaa, sitä aluetta, ei ole vielä tehty tai saatu. Häneltä puuttuu siis tämä maayhteys tänne Krimille, plus sitten Harkova-alueen asetehtaat, jotka on äärimmäisen tärkeitä Venäjälle. Ukrainalla ongelmana on taas se, että Ukraina ei voi nyt käyttää Donbassin hiiltä, jota se tarvitsee
oman käyttöönsä. Tämä on mielenkiintoinen tilanne. Ja tässä näyttää siltä, että nyt hiotaan sitä kesän sotaa, eli Itä-Ukraina 2.0 ratkaisua. Minkälainen se sitten olisi? Näyttää siltä, että joukkoja kootaan sinne alueelle. GRU on toiminut siellä hyvin aktiivisesti. Siellähän 2 upseeria saatiin kiinni, kapteeni ja kersantti, ja toinen niistä on suostunut puhumaan. Siellä valmistellaan siis jonkunlaista sotaa ja yleishyökkäystä, minne se sitten tapahtuu. Nähtävästi siinä on 2 isoa painopistealuetta, eli se yhteys sinne Krimille, Avdiikkaan ja sitten Mariupoliin, plus sitten sieltä Krimille ja Donbasissa itse myös. Toinen tietysti, mikä on mielenkiintoinen tilanne, samaan aikaan Georgia tuntee itsensä uhatuksi ja myös Moldova. Moldova Transnistrian välillä on ongelmia ja nyt puhutaan siitä, että syntyykö se kriisi siellä ja samoin sitten Mariupolissa, että sieltä niin kuin 2 suunnasta tehtäisiin jonkinlainen isku. Tämä on mielenkiintoinen tilanne. Toisaalta tässä sodassa ei ole mitään järkeä ja venäläisetkin sen myöntää, että sen jatkaminen näin ei oikein käy. Se maksaa Venäjälle paljon, mutta se on ikään kuin tilanne, jos olette ikinä pelannut pokeria, jota toivon, että ette ole pelanneet, niin siinähän tilanne, että jossain vaiheessa tietää, että vastustajalla ei ole niin hyvät kortit. Ja kaikki raha, mitä se laittaa pöydälle, niin sinä saat sen. Se on vastustaja silloin saletissa. Näyttää, että Putin on tämmöisessä poliittisessa saletissa, pattitilanteessa, jossa se ei voi muuta kuin investoida lisää tähän sotaan, ja siitä huolimatta se poliittisessa mielessä tulee häviämään. No miten sitten se sota etenisi? Näyttää siltä, että ei niin helposti kuin viime vuonna. Ukrainan armeijahan on kerännyt voimia, mutta senkin toiminta, se on niin kuin alisuorittaja vielä tässäkin vaiheessa. Mariupolin puolustusta luvattiin, että sitä laitetaan kuntoon, mutta ei sitä loppujen lopuksi ole laitettu. Se, mitä on tehty, on luotu lisää alueellisia itsepuolustuspataljoonia, ja niitä on koulutettu. Samoin maassa on amerikkalaisia ja isobritannialaisia opettamassa heidän asejärjestelmiensä käyttöä. Mutta vieläkin tässä on tilanne on Daavid ja Goljat. Jos Venäjä lähtee hyökkäämään, se tapahtuu sillä tavalla, että se omia sotilaita vapaaehtoisina ilman kilpiä, ilman tunnuksia lähtee sinne toimimaan. Ja näiden upseerien, siis ilmavoimat, samoin myös tykistö, rupeaa sitten toimimaan ammattimaisesti ja niin saadaan aikaan tuloksia. Mutta sota tulee olemaan vaikea, koska ukrainalaiset taas tulevat puolustautumaan sitkeästi. Pahin vaihtoehto on tässä se, niin kuin tämä historiatsija Zubin sanoi, että jos Venäjä epäonnistuu tässä hyökkäyksessä, niin se on sille yhtä traagista kuin Tsushiman taistelun häviäminen 1900-luvun alussa Japanin ja Venäjän välisessä sodassa. Se luo niin paljon epävakautta ja ennen kaikkea se vie sen arvovallan, koska tällaisen regiimin, niin kuin Putinilla on, sen täytyy aina kulkea voitosta voittoon. Jos se menee tappi, jos se häviää, niin silloin ikään kuin se gloria häviää myös siitä. Tämä on todella mielenkiintoinen tilanne. No nyt sitten kysymys, mitä tämä voi merkitä sitten Suomelle? No Suomi, en usko, on mikään tämmöinen operaatioalue ykkönen. Se ei ole prioriteetti, mutta näyttää siltä, että tämä kriisi voi, jos se aktualisoituu sillä tavalla, että myös ulkomaiset joukot siihen tulee toiseltakin puolelta mukaan, niin silloin myös kyllä Baltian maat joutuu tässä sitten kärsimään. Ja se, miten se sitten säteilee meille, niin siinäpä onkin uudelle hallitukselle mielenkiintoinen tilanne. Tämä on todella vakava tilanne. Arvon naiset ja herrat, historioitsija, kun onneksi pystyy aina katsomaan, ammentamaan aina maailmanhistoriasta tämmöisiä, tekemään vertauksia, analogioita, niin tietyllä tavalla tämä kevät muistuttaa vuotta 1939 kevättä, jolloin oli paljon jännitystä Euroopassa. Sota ei ollut vielä niin kuin lähtenyt käyntiin, mutta siinä näyttää se tilanne olevan se, että jotain varten nyt hiotaan miekkoja ja kalistellaan sapeleita. Monet sanoo, ei sotaa voi tulla. No niinhän se onkin. Järkimiehet yleensä näin sanoo. Esimerkiksi Väinö Tanner kirjeessään Paasikivelle sanoo, että ei sotaa voi tulla.
Se on järjettömyys. Ei ihmiskunta ole niin typerä. Valitettavasti ongelma on se, että kun tätä maailmanhistoriaa ei johda järkimiehet eikä älykkäät rationaaliset ihmiset, vaan sitä viedään eteenpäin, niin kuin joku joskus viisaasti on sanonut, hyvin pienellä järjellä. Ja tämä on se iso ongelma. Epärationaaliset syyt, mutta oikeastaan aika yksinkertaiset. Loppujen lopuksi kysymys on siitä, nähdäkseni, että Putinin on saatava sotilaallinen voitto ja tietyllä tavalla Ukraina omaa hallintaansa. Sehän on se ultimate, mitä se haluaa. Jos ei se sitä saa, niin sisäpoliittisesti Putinilla voi olla edessänsä toinen Maidan. Ja tämä on se ydin. Putin taistelee nyt omasta olemassaolostaan. Siitä, että hän säilyttää rahansa, siitä, että hän ei joudu Haagiin tai lyhtypylvääseen. Ja tämä on se, mikä tekee tästä sodasta ja kriisistä niin äärimmäisen tiukana. Koska nyt on kysymys siitä, selviääkö tämä järjestelmä Venäjällä. Venäläiset itse nyt kannattavat Putinia erittäin paljon. Hän on oikeastaan symbolisoi tavallisille venäläisille sitä, että vaikka rahat on lopussa, vaikka ilkumaanmatkoja ei voida tehdä, vaikka talous prakaa, niin siitä huolimatta meillä on tässä nyt ruorimies ja kippari, joka vie meitä eteen ja puolustaa meitä. Mutta tässä on toisaalta myös mielenkiintoista, että sotaväsymys alkaa vaivata sillä tavalla, että ihmiset nurisevat, miksi ei ole sitä rahaa niin kuin ennen. Ja se on luonnollista, se rupeaa leviämään. Innostus on vielä kova, mutta nyt riippuu kovasti, mitä tapahtuu kesällä. Ja tämä on oikeastaan se koko tämän dilemman, jos ajatellaan tätä kysymystä tämmöisenä niin kuin aikajanallisesti, niin se huipentuu tämä kriisi nyt tulevaan kesään. Minulla ei ole tietysti mitään kristallipalloa. Voin sanoa, että toivottavasti olen väärässä tässä asiassa. Mutta pelkään pahoin, että näin tässä käy. Ja tämä on tietysti tämmöistä historiallista kontrafaktualismia tai sitten ajatusta, että entäs jos kävisikö näin. Mutta siitä huolimatta kaikki argumentit vie tähän yhteen suuntaan. Eli että jotain kesällä tapahtuu. Ja se määrää myös samalla Venäjän kohtalon. Ja toivottavasti Suomi ei missään tilanteessa joudu sitten ikään kuin myöskään mihinkään kriisin tai kiistan alueeksi tai esimerkiksi spekulaation kohteeksi. Tämä on iso asia, iso merkittävä tehtävä Suomen hallitukselle olla viisaasti tässä tilanteessa. Ja onneksi tietysti presidenttimme onkin puheenvälejä pitänyt ja jatkaa tietysti sitä työtä, mikä on kaikkein tärkeintä, eli Suomen ulkopoliittisen tilanteen ohjaamista. Arvon naiset ja herrat, mutta vaikka tilanne on näin synkkä, niin vielä kerran mä nyt vielä kääräsen tämän tilanne kuitenkin positiiviseksi. Suomella on aina ihmeellinen herraonni. Ja joskus meillä on ollut hyvät ajat, meillä on ollut kaikenlaisia hallituksia, meillä on jopa ollut Vanhasenkin hallitus. Mutta nyt kun tulee huonot ajat, niin tietyllä tavalla silloin sitten meille tulee johtajia, jotka pystyy pitämään tätä ruoria vakaana. Ja se on tosi tärkeää nyt. Ja se, mikä olisi tärkeää myös kansalaisille, olisi se, että kaiken tämän somehälinän ja kaiken tämän tämmöisen niin kuin pahaan mielen, että leikataan sitä ja leikataan tuota. No se on hirveätä, rahat lähtee, niin se on paha. Mutta löydettäisiin semmoinen niin kuin yhteinen ajatus siitä, että on tämmöisiä kansallisia etuja loppujen lopuksi. Ja ne on ne kaikkein tärkeimmät. Että ei nähtäisi demaria tai vasuuria tai vihreitä, vaan nähtäisiin ystävä suomalainen, toinen ystävä suomalainen ja kolmas ystävä suomalainen, koska nyt tämmöisessä tilanteessa sitä tarvitaan. Ja mä luulen, siitä mä oon vakuuttunut, että semmoinen henki myös kyllä löytyy.